Siitäkö lähdetään paukuttaa taas? Eiköhän me lähdetä. Tätä on tosta tuommoinen filosofinen asento taas ja aletaan höpöttää. Niin on, kunnes mä sit siirryn taas tällä ja rupean röhnöttää täällä. Loppupeleistä on näin. Kaskara, mango, ananas tänään. Eikö sulla ollut tää viimeksi? Taisi olla joo. Ja mulla oli toi vihreä. Joo. Toimii, varsinkin näin maanantai-aamu. Niin kyllä. Kili toimittelee. Tervetuloa Vastarinta-podcastin pariin. Minä olen Hannu ja mun vieressä istuu Sami. Ja Vastarinta-podcastissahan meillä on ollut tapana keskustella miehiin liittyvistä aiheista, josta harvemmin puhutaan. Ja tänään käydään läpi pelkoa. Niin, pelko. Milloin sä oot viimeksi pelännyt? Muistatko? Niin oikeasti pelännyt henkensä edestä. No, tai jotain sinne päin. Niin, no ehkä jos niinku tällä hengen edestä miettii, niin varmaan viimeksi on miettinyt asiaa, kun mä oon hypännyt lentokoneesta laskuvarjolla. Okei. Tämmöiseen niinku extreme-lajin merkeissä, niin se on ehkä ollut sillain lähimpänä. Mutta muuten nyt ehkä niinku pelko, mitä päässä on, niin on enemmän sitten tämmöistä niinku henkistä ja ehkä modernin ajan luomaa pelkoa, että pelko niinku tämmöisestä taloudellisesta niinku hyvinvoinnista ja pysyy kämppää alla ja niinku kaikkea muuta tämmöistä työhön tai niinku parisuhteeseen liittyviä pelkoja. Et ei ehkä enemmän, tai ei niinkään semmoista niinku kuoleman pelkoa, että pelkohan on aika monenlaista. Niin, ja mä itse asiassa luulen, että nykyään kyse on enemmän just tommosista asioista, mitä sä luettelit. Et ei varsinkaan niin kuin täällä ehkä Suomen lintukodossa, missä me eletään, niin semmoinen fyysinen, niin kuin voiko sanoa, fyysinen pelko, niin ei ole ihan hirveän läsnä ainakaan niin kuin suurimman osan ihmisistä elämässä, mutta sitten ne on enemmän tommosia just niin kuin taloudellisia juttuja, sosiaalisia juttuja sitten enemmän. Kyllä, niin mä uskoisin kanssa. Että se, näin se nykyään on, niin kuin, ei ole semmoista, ei meidän tarvitse hirveästi mitään katujengejä tai varsinkaan täällä pienimmässä kylissä niin ei tarvitse tommosia. Ehkä isommissa kylissä voi olla, että joutuu vähän pelkää jo tommosiakin valitettavasti jopa Suomen maassa, mutta Niin onhan meillä varmasti siis alueita joo, missä se on aika läsnäkin nykyään. Että niin. on kuullut huhuja, että jossain niitä Helsingissä ehkä saattaisi olla vähän villiä meininkiä tai näin, mutta niin. Näin on joo, ja Ruotsin maallahan sitten nyt on enemmänkin uutisoitu tämmöisestä. Niin. Että siellä on alueita jopa, mihin poliisikin vähän niin kuin miettii sitä menemistä. Että Niin, no siellä on sinänsä niin kuin aika harmillista, sanoisinko näin. No on. Se on ikävää, että siihen pisteeseen on tavallaan niin kuin ajauduttu ja päästetty tilanne menemään. Että täytyy vaan toivoa, että ei Suomessa ole ihan sama tilanne kuin vaikka Ruotsissa nyt on. Niin tai että ainakaan ajautuisi ihan niin syvälle siihen. Niin. Että sitten meilläkin on sen jälkeen, niin oikeasti saadaan sitten pelätä muutenkin kuin vaan näitä henkisiä asioita niin sanotusti. Että kyllä. Juuri näin. Mutta voidaanko sanoa, että ennen joskus satoja vuosia sitten, tuhansia vuosia sitten miehet niin kuin joutu pelkäämään oikeasti kuolemaansa, puhutaan sitä luolamiesajosta sun muita, mutta sitten nykyään just niin enemmän ehkä pelätään just sitä, että loppuu tililtä rahat kesken. Onko niin, näin? On. Niin. Kyllä mä väittäisin, Niin, että se on sanoa. näin. Niin. Joo. Kyllä silloin ennen tosiaan sen joudut varmaan niin kuin pelkää, että sä pysyt niin kuin hengissä. Niin, tavallaan samaan aiheeseen toikin nyt liittyy, että niin kuin tavallaan hengissä pysymistähän se nyt on tuommoinen taloudellinenkin kikkailu tänä päivänä, mutta kyllä se on. Ei ehkä ole semmoinen niin kuin saman tien henki lähde, kun sun työpaikkas lähtee, mutta kyllähän se niin kuin pelko siellä hiipii. Tämän päivän, varsinkin Suomessa, mikä tilanne nyt on, niin on aika paljon pyörii YT:tä tuolla ja ihmisillä on kumminkin kämppälainat ja on perheet ja on autolainat ja kaikki muut, niin kyllähän se pistää huolettaa ja niin kuin eikä välttämättä huoli, vaan niin kuin nimenomaan ihan pelko. Niin, kyllä mä uskon, että varmasti niin kuin monet kokee ihan oikeasti semmoista ahistavaa pelkoa just näistä asioista, koska kun miettii, että millaisia niin kuin uhkakuvia tässä on ympärillä, että just niin kuin henkilökohtaiset taloudelliset asiat, sitten just kaikki sotajutut, mitä tuossa on koko ajan mediassa paukutetaan ihan hulluna, että niin on kaiken maailman kriisiä, syttyy koko ajan tuolla ja ollaan tyyliin 3. maailmansodan partaalla silloin karrikoidusti. Kyllä, niin, ja se on varmaan ihan
niin kuin realistinenkin näkymä se. Niin, no kyllä mä ainakin kolmas. väitän näin jo, että ei se ole pelkkää mediamyllyä, vaikka siinä on paljon sitäkin maustetta, mutta kyllä se on ihan totta kai niin kuin realistinen ei se tarvitse uhkakuva. kuin ihan hölmön tehdä yksi hölmö juttu, niin se on siinä. Niin, no just se, kyllä. Aika kyllä. herkkä tilanne varmasti päällä. Niin, sepä se. Ihan globaalisti. Kyllä. Ei Suomi ole ainoa paikka, missä polttoaineet on kallista ja ihmisillä niin varmasti niin kuin tämmöinen pelko läsnä. Niin, sepä se, kyllä. Että on tossa niinku, ja just kaikki koko ajan, verot tyyliin nousee koko ajan ja ihmisten tulotaso ei kuitenkaan nouse samassa suhteessa, kun kaikki hyödykkeet nousee hinnassa, niin kyllähän se koko ajan niinku luo just sitä taloudellista painetta lisää ihmisille. Et kaikki tämmöiset jutut, kun ne sitten kasaantuu, otat noin kaikki, mitä tässä nyt käytiin läpi ja pistät ne yhteen läjään, niin kyllä se rupeaa painamaan mielen päällä aika paljon. Kyllä se rupeaa painamaan ja kyllä se on semmoinen asia, että mitä itsekin niin kuin miettii, että no just tänään kävin tuossa tankaa ennen kuin tänne tulin. 50 dieseliä tankkiin, niin 20 litraa. Niin, että sai vähän pohjaa kosteeksi. Niin kyllä se on niinku aika surullista. Onhan se. Kyllä tässä on, itsekin on niinku vähän tehnyt toimia ja muuttanut niinku omaa ostokäyttäytymistä, että niinku ne roposet, mitä nyt tulee, niin riittäisi edes. Niin. Ei tässä nyt tarvitse mennä montaa vuotta taaksepäin, kun tyyli sama raha, niin sulla oli oli aikaa, mutta oli myös niinku varaa touhutakin vähän jotain. Nyt on niin joku ulkomaan matka, niin esimerkiksi itselle niin on semmoinen aika utopistinen ajatus, että niin kuin, ei se ole mahdottomuus, mutta niin sit pitäisi tinkiä vielä jostain, mutta kohta rupeaa ideat loppuun, että mistä enää tinkii. Aivan. Niin, se on se vähän nykyajan henki tuntuu olevan aika monella, että ei just tavallaan ennen voitiin keskittyä enemmän harrastamiseen ja matkoihin ja kaikkeen, niin kuin just sanoit, mutta nykyään se on enemmänkin semmoista, että ollaan jatkuvasti semmoisessa jonkinlaisessa selviytymismodessa enemmän tai vähemmän. Kyllä. Se on ihan totta. Ja just semmoinen epävarmuuden ilmapiiri ainakin itsellä niin kuin koko ajan tavallaan vello, että kun ymmärtää kuitenkin vähän ja seuraa, mitä maailmalla tapahtuu ja osaa niin kuin yhdistellä lankoja ja miettiä tavallaan, että kuinka niin kuin tavallaan pienen asian varassa me ollaan, tai kuinka pienen askeleen päässä me ollaan siitä, että kaikki menee vituiksi. Niin, kyllä. Niin kuin, Niin, vaikka ei nyt mitään maailmansotaa syntyiskään, niin tämä Suomi Oy AB saattaa olla konkurssista ihan lähiaikoina. Ja kaikki energiakriisit ja kaikki tämmöistä, ne on kuitenkin koko ajan ihan tuossa niin hilkulla. Niin, no siitäkin puhutaan, että sähköt saattaa katkea jossain kohtaa. Ja kyllä tässä on ihan pohtinut sitäkin, että pitääkö tässä oikeasti vähän kyhällä jotain pientä varmuusvarastoa tuohon. Että jos nyt semmoinen sattuu tulee, niin ei se nyt olisi niin kuin huono olla viikoksi tuossa. Ei ole ollenkaan huono asia miettiä tuommoisia juttuja niin kuin nykypäivänä todellakaan. Niin, vähän surullista, mutta olisi se varmaan fiksua vähän varautua. Kyllä. En ole vielä asiaan eteen mitään tehnyt kyllä, mutta ajatus on kyllä käynyt jo mielessä. Että niin kuin, joo, kyllä. Ja vielä kun säilykkeitä ja tuommoista saa, niin ehkä niitä voisi olla jonnekin tallin nurkkaan hyvä hommaa. Ja ehkä joku vesikippokin jopa. Mieluummin näyttää nyt naapurin silmissä foliohatulta ja pikkusen hullulta ja on sitten ruokaa, kun se loppuu kaupoista, kuin se, että nauraskelet nyt ja oot sillä, että en mä nyt tommoista ja sit sä mietit, kun se paska iskee tuulettimeen, että milläs mä sitten syötän tämän mun perheen tässä, kun kaupahyllyssä ei ole enää mitään. Niin, kun ei tästä tarvitse miettiä vähän taaksepäin, kun on jotain tullut tämmöisiä pienempiä juttuja, ne on vessapaperit yhtäkkiä loppunut esimerkiksi niin kuin joka paikasta ja tällaista, että kun se tilanne tulee, niin sit kun kaikki rupeaa sitä tekemään, niin sitten ei enää ole. Sitten sä joudut tuo kyynärpäätaktiikalla taklaa jotain mummoja, sä saat sen viimeisen tonnikalapurkin sieltä varastettua. Toivottavasti sitä päivää ei koskaan tarvitse nähdä. No toivottavasti ei tarvitse nähdä, joo, mutta onhan semmoinen aina, tai niin kuin mahdollista, eikä edes niin tavallaan. Ei se ole niin kaukaa haettuakaan nykyään. Ei ole, joo. Kyllä. No, milloin sä oot viimeksi tehnyt jotain semmoista, mikä sua on oikeasti pelottanut? Me puhuttiin tuosta, milloin sä oot viimeksi niin kuin pelännyt, mutta milloin oli viimeisin tämmöinen? Sanoit, että oot harrastanut jotain extreme-juttuja pikkusen, niin oliko nyt just tää laskuvarjohyppä? Joo. Se oli viimeisin, mitä sä oot tehnyt? No se on varmaan viimeisin semmoinen, missä nyt on oikeasti ollut vähän semmoinen niin kuin realistinen kuolemanpelko niin kuin läsnä. Mutta ei nyt ehkä sen kuolemanpelon takia niitä extreme-juttuja tommosia, vaan se on enemmän semmoista niin kuin itsensä ylittämistä, että niin kuin sä toimit semmoisessa tilanteessa, missä kuolemanpelko on niin kuin vahvasti läsnä, niin sä kumminkin osaat toimia, etkä sä mene lukkoon ja jäädy. Vähän semmoinen, en
tiedä, onko se vähän miehistä jopa, mutta... Vähän semmoista masokismia. No no en mä tiedä, onko se masokismia, mutta semmoista itsensä haastamistahan se on. Niin. Kyllä siinä varmaan niin sitä ehkä haetaan, että ei just niinkään ehkä sitä kuoleman pelkoa. Tuskin kukaan sitä haluaa sillä lailla välttämättä hakemalla hakea ja kokea. No ehkä varmaan joku sitäkin, mutta Niin, no joo, onhan se mahdollista kyllä. Mutta joo, itsellä on. Voi olla joku pipi päässä. Mä nyt oon tietysti tykännyt hyppää noita bensiinhyppyjä, ja sitten on tullut hypättyä semmoinen pendulum-hyppykin sillalta, missä on niinku semmoinen jäykkä köysi. Just. Kaiken näköistä tuommoista noin. Vähän motocross-juttuja koettanut joskus harrastella, ja siinä on kyllä ihan paskasen, voin sanoa suoraan, mutta onhan se jännää ajaa vehkeillä, missä on enemmän ruutia kuin miehellä taitoa. Niin, kyllä siinä pääsee siihen pelkoon kiinni jossain määrin kuitenkin. Kyllä. Varmasti tilanteessa. Joo, ihan vähän mopokäsistä viimeistään. Niinpä, ja kun ei varsinkaan näillä kilometreillä vielä tuolla liikenteessä ei viitti kaahella, niin se ei ehkä ole siihen oikea paikka. Niin. Onko pelko koskaan lamaannuttanut sua? Onko sä ollut semmoisessa tilanteessa, että pelko olisi lamaannuttanut sua, vai onko sä sitten niissä tilanteissa, kun pelko on ollut läsnä, niin onko sä pystynyt toimimaan ja tavallaan ylittämään sen ja sillain ylittää itsesi niin sanotusti? No ei varmaan aikuisella ainakaan ole mitään tuommoista lamaannuttavaa. En tiedä, lapsijuttuja nyt ei muista, mutta en tiedä, onko siellä käynyt tapahtunut mitään niin pelottavaa, että olisi niinku ihan sillain niinku jäätynyt. Aivan. Mutta onko sulla ollut semmoisia? Sulla nyt on ehkä kumminkin, sulla on kokemusta vähän sotatantereeltakin tavallaan. Niin no ei voi suoraan sanoa, että sotatantereelta, mutta siis on ollut rauhanturvaana joskus tuon reissun päällä, niin siellä on ollut tietysti semmoisia ehkä vähän enemmän pelottavia tilanteita muutamia, että siinä olisi tai on ymmärtänyt siinä tilanteessa, että tässä voi käydä oikeasti huonosti. Kyllä. Niin siinä on joutunut sitten niin kuin käsittelemään sitä pelkoa jossain määrin, että vaikka nekään ei ollut mitään semmoisia, ei ollut mitään tulitaistelutilanteita tai tämmöisiä vastaavia oikeasti pahoja paikkoja, mutta semmoisia, että sä oot joutunut hyväksyä, että okei, että tässä voi ihan oikeasti nyt käydä huonosti. Että jos nyt mä kerron nopeasti semmoisen ihan lyhyen story, mistä tämä ehkä ilmeni aika hyvin, että meillä oli leirin läheisyydessä tuli tämmöinen pommiuhka, eli uskottiin, että siellä olisi mahdollinen autopommi siellä meidän leirin ulkopuolella. Siinä on ilmestynyt sun epäilyttävä ajoneuvo siihen läheisyyteen ja siinä oli jouset vähän pohjassa ja näin poispäin. Ja, sitten mun ryhmä määrättiin siihen porukkaan, jonka piti mennä sulkea se liikenne siitä läheiseltä risteyksellä. Että se oli ihan siinä sanotaan jossain 100 metrin päässä siitä pommiajoneuvosta suurin piirtein tai oletetusta IED-uhasta. Ja me oltiin sitten se porukka, joka istui pasissa siinä risteyksessä ja blokkasi liikenteen, ettei kukaan pääse siihen väylälle. Ja me vaan sitten niinku tavallaan hiffattiin se, että okei, että jos tuolla oikeasti on kontti täynnä niin kuin aineesta niin sanotusti, niin tämä pasi ei kyllä meitä niin kuin todennäköisesti pelasta, että kyllä ainakin vähintään tulee niin kuin iso damage, jos se oikeasti kyllä lävähtää. Niin siinä tavallaan joutuu hyväksyä se, että okei, että jos tämä on oikea tilanne, jos tuo kohta lähtee tuosta niin korolla taivaaseen, niin joku meistäkin todennäköisesti lähtee. Niin, ja siinä piti vaan olla siinä tilanteessa niin kuin rauhassa. Niin. Että tämmöinen nyt vaan niin kuin nopea tilanne, mikä tuli mieleen, että missä on joutunut oikeasti vähän niin kuin sitä pelkoa käsittelee ja hyväksyä se ja tavallaan menee se yli ja vaan niin kuin operoimaan sitten. Niin, kyllä. Vähän niin kuin tällainen modernilla ihmisellä, että jos sun ammattis nyt ei ole joku poliisi tai palomies tai joku tommonen, no ehkä jossain baarin mitä nämä nyt järjestysmiehiä, niin nehän nyt saattaa kokea. Niin semmoista niin väkivallan kautta. Niin, väkivallan niin tämmöistä uhkaa. Kyllä. Tuommoisissa varmasti niin pääsee jo sitten tuommoisissa ammateissa niin ihan semmoisiin oikein konkreettisiin niin henkeä uhkaaviin tilanteisiin niin, kiinni kyllä. Ja joutuu just käsittelemään sitä pelkoa niin hyvinkin vaikeassa tilanteessa. Aivan. Ja voihan toki joku kokea sitä ihan kotonakin jonkun perheväkivallan. Niin, no totta niin, kai. Että jos on. Totta kai, ihan varmasti. Mutta joo, itselle ei semmoisista onneksi ole kokemusta, ei minkään työn puolesta tai Niinpä. Ei ole tullut turpaakaan eukolta. Niin hyvä, se on ehkä positiivista. Vielä. Niin vielä kyllä. Sekin päivä saattaa olla vielä edessä. Tässä on todennäköisesti vielä monta vuotta aikaa hölmöillä, jos tilastoikää paukuttaa. Niin. Nimenomaan, pidetään se mielessä. Niin. No kokemushan sekin varmaan sitten olisi, mutta en mä tiedä, onko se semmoinen mukava kokemus. Ei välttämättä. No onko nyt sitten nykyajan pelot niin kuin enemmän niin kuin tuommoista median luomaa
juttua vai pitäisi niinku niitä niinku sit nimenomaan hakea jonkun extreme-lajin kautta tai päätyä jonnekin portsarissa, että rupeaa jännittää. Niin kyllä mä uskon, että siis suurin osa niistä asioista, mitä nykyään ihmiset pelkää, niin ne on niin kuin median ja yhteiskunnan luomia, tai niin kuin sitä kautta ne niin kuin tulee, että ne uhkakuvat maalaillaan mediassa tosikin pelottaviksi, ja siellä just puhutaan sodasta, ja ehkä jopa vähän niin kuin liikaakin väritellään välillä niitä uhkakuvia, ja sitten siihen päälle vielä just kaikki nämä, mistä me puhuttiin, että pelotellaan, että bensahinta tulee taas nousemaan ja kauheata, hirveätä ja varautukaa. Ja, että tavallaan se on semmoista määrätynlaista lietsomista, että osa siitä niin kuin pelosta tulee varmasti senkin kautta, just kuinka media lietsoo ja jopa vähän liikaakin värittää välillä asioita. Että kyllä mä niin kuin näkisin, että ne tulee sieltä enemmän ne nykyajan uhkakuvat, joita sitten, tai jotka aiheuttaa sitä pelkoa ihmisissä. Niin, ja ne on varmaan eri ihmisille vaikuttaa vähän eri jutut. Tuollahan on kumminkin aika paljonkin asioita, mitä niin kuin maalaillaan niin kuin median toimesta. On ilmastonmuutosta, sitten on kaikki nämä sodat ja on niin kuin, että leikataan eläkeläisiltä tai leikataan niin kuin vähävaraisilta tai lapsiperheiltä ja ilmaiset koulutukset loppuu ja terveydenhuolto loppuu ja kaikkea tällaista näin. Ja kyllähän siinä on. Mä luulen, että ehkä ennen vanhaa, jos ihminen niin kuin joutui pelkää sitä jotain sutta tai että naapurikylä hyökkää. No meillä nyt tietysti on tosiaan tuossa yksi kylä naapurissa, mikä saattaa hyökätä. Niin, mutta itäpuolella on kyllä yksi paha ikävä naapuri, mikä saattaa tulla yli. Mutta niin että ei sitä tietysti pidä unohtaa, mutta se ehkä nyt on vähän eri tavalla. Niinpä. Sitten kuitenkin, että niin vaikka sota syttyisi, niin se nyt on modernia sotaa, eikä sillain, että se sun just kyläs raidataan sieltä ja niin poispäin. Ehkä. Mutta niin. Niin, kyllä ne uhkakuvat on niin kuin muuttunut aika paljon, mitä ne oli ennen ja tavallaan nykyään niin varmaan. Niin, sitä mun piti sanomani, että kun niitä niin kuin työnnetään tuollain niin kuin hullun lailla, että ennen vanhaa sulla oli niin kuin ehkä muutama semmoinen oikea aito pelko. Toki silloinkin nyt on varmaan joutunut pelkään myös jonkun huonon sadon puolesta ja muuta. Siitä on niin kuin hengenlähtö lähellä, kun sitä vehnää ei sieltä pellolta tukkaan, mutta tänä päivänä just se uhka ei välttämättä ole ihan niin välitön ja niin realistinen, mutta niin kuin hullu lailla niin kuin pelotellaan. Niin. Pelko ohjaa, pelolla ohjataan niin kuin ihmisiä niin kuin median kautta niin kuin tekemään niin kuin asioita, niin äänestäjiä kuin niin kuin ohjataan varmaan markkinoitakin ihan sillä. Mä veikkaan, että nyt kun on bensahinnat noussut ja peloteltu sillä, ettei ne laske, niin sähköauto on ruvennut menee ihan eri tavalla. Nyt saa siellä viherpiipertäjät varmaan niin kuin tyytyväisenä, että nyt niitä menee. Kyllä, Elon Musk hieroi käsiä tehtaalla, että jahas, taas myydään. Niinpä. Kyllä se näin menee. Kyllä se pelko on yksi väline, millä varmasti meitä kontrolloidaan ja ohjataan. Se on ihan varma juttu, tai näin mä ainakin uskon vahvasti. Niin, kyllä. Foliohattu päähän tässä vaiheessa. Niin on, voidaan näistä puhua jossain toisessa lisää näistä tämmöisistä. Joo, kyllä. Mullakin on oma teoriani, miten tämä koko saakelimaailma nykyään pyörii, mutta me voidaan olla siitä ihan oma jakso, koska siitä saa varmaan semmoisen kunnon foliohattu. Niin saa. Mä oon vähän semmoinen foliohattu, mä myönnän. Niin mäkin, todellakin. Siitä tehdään varmasti niin, oma jaksonsa. No mites jos tähän loppuu vielä, niin pitäisikö pelkoa sun mielestä opetella ymmärtää vai sitten pyrkii vaan niin kuin välttelemään pelkoa ja semmoista turhaa niin kuin uhkakuvien maalailua? Niin, no varmasti molempia. Mä itse ainakin henkilökohtaisesti mä oon huomannut, että noi uutiset ja tommoset, ne ahdistaa mua, ne tuo mulle epämukavan olon. Mä koitan mahdollisimman vähän niin kuin seurata mitään uutismedioita. Kyllähän niitä nyt väkisin tulee jonkun somen kautta ja sä kuulet kavereilta ja niin kuin, että tänä päivänä nyt on niin kuin tosi vaikea niin kuin välttää ja pakkokin tietysti yrittää aina vähän niin kuin seurata. Tämä nyt muutenkin nyt on varmaan vähän fiksua seurata, mutta kyllä mä nyt yritän niin kuin mahdollisimman vähän niin kuin seurata mediaa, niin silloin ne pyörii niin kuin vähiten mielessä. Että kyllä mä niin kuin tavallaan niin kuin ihan tietoisesti välttelen niitä, mutta eihän niin kuin semmoista niin kuin pelkoa, niin kyllä se ei sitä niin kuin kannata sillä niin kuin yrittää blokkaa. Kyllähän pelko on ihan terve tunne. Se on niin kuin semmoinen survival-juttu, selviytymishomma. Kyllä se pelon tunnetta tarvitaan, ettei sitä, niin kuin, sitä ei kannata mun mielestä ainakaan pyrkiä niin kuin hävittää. Että
Niin, se on joo, niin kuin sanoin, niin luonnollinen osa kuitenkin meitä ja yksi tunne muiden joukossa. Kyllä mä kanssa on sen kannalla, että mieluummin opetellaan ymmärtämään ja hallitsemaan sitä omaa tai omia pelon tunteita kuin se, että vaan niin kuin sulittaa silmät ja yritettäisiin tavallaan niin kuin kieltää niitä asioita ja vältellä. Niin. Et ehkä se on kuitenkin parempi tapa ja onkin varmasti. Kyllä. Olisiko näihin sanoihin hyvä lopettaa tämä jakso? Tehdään vähän tämmöinen lyhkäisempi tällä kertaa. Joo. Ja jos tästä aiheesta nyt herää jotain mylläkkää, niin me voidaan palaa tähän vielä. Niin, totta kai. Voidaan tehdä lisää. Herää ajatuksia. Totta kai, kyllä. Pistäkää kommentteihin, mikä teitä pelottaa. Oletteko kokenut kuoleman pelkoa tai pelottaako teitäkin just nämä tämmöiset, enemmän tämmöiset arkiset. Niin, mikä ahdistaa ja pelottaa niin kuin tässä nykyyhteiskunnassa ja maailmassa tällä hetkellä ehkä eniten. Kertokaa omia mielipiteitä ja kokemuksia. Kiitos kun kuuntelit jakson. Muista seurata, muista tykätä, ota notification sieltä käyttöön kellonkuvasta. Kyllä, kerro kavereille ja mummolle ja serkuille kanssa podcastista ja Niin, ollaan kuultukin, että tässä on vähän, ollaan saatu jotain naispuolisiakin seuraajia, ettei niin välttämättä ihan pelkät miehet meitä mulkoille, mikä on tietysti ihan positiivista. Pelkästään positiivista, totta kai. Hyvä vaan, jos siellä naisväkikin tykkää kuunnella meidän juttuja. Niin, ehkä saa vähän miehen ajatusmaailmasta paremmin kiinni, miten me hölmöt maailmaa käsitellään. Juuri näin. Ei mitään, kiitoksia kun katsoit jakson ja seuraava jakso taas. Seuraavaan jaksoon. Liittykää vastarintaan.